Mettästä on taas siirrytty vähäksi aikaa tänne parvekkeelle ja sisätiloihin. Mennään tutustumaan parin uuden kesän näyttelijää ja siellä se Miika odotteleekin ja sohvalla tyttöjen kanssa. Söpöily alkakoon. Morjesta! Täällä istuskellaan sohvalla Maiju Jokisen ja Elina Salmenojan kanssa. Tytöt näyttelee uudessa kesässä Vispeä ja Elliä. Ja, kertokaa jotain näistä hahmoista, mitä te esitätte. No, Vispe on sellainen diiva, suosittu, tällainen aina tottunut saamaan mitä haluaa mun käsittääkseni tyttö, joka ei paljon kysele muilta lupaa ja on tosi itsevarma. Joo, Elli on ehkä vähän laimeempi versio tuosta Lispestä, vähän yksinkertaisempi, semmonen vähän bimbo blondi, jos näin voisi sanoa. Kaverit sanoi, että luonne rooli. En tiedä. Teille molemmille järjestettiin koekuvaukset. Mitäs muistatte koekuvaustilanteesta? No mä muistan sen, että me rämmittiin Markuksen, Virtasen Markuksen kanssa tuolla mettässä. Ja se oli aika mielenkiintoista, mutta mä sain jotenkin siinä hyvin otteen tästä mun roolista, koska se oli ihan se, mitä mä itsekin ajattelisin, jos mä menisin tuolla mettässä risujen ja oksien seassa, että vaan nopeasti pois täältä ja valittaa mahdollisimman paljon. Ja se oli kyllä ihan, tuli suoraan sydämestä meillä koekuvauksissa. Ihan hauska kokemus. Tää on ihan turhaa touhua. Ei me sitä löydetä. Tajuaks sä, että toi vitun avautuminen ei auta yhtään? Meidän on pakko löytää se vene. Ei me päästä pois täältä ilman. No joo, tiedän. Me ei löydetä sitä täältä mettästä. Voitko ihan oikeesti lopettaa ton valittamisen? Se ei auta yhtään. No voitaisko me mennä tonne rantaan vaikka? No älä ihan tosi. Keksikö ihan itse, että vene löydetään rannasta? Voi vittu. No mun koekuvaukset oli sellaiset, että me tehtiin tämän päähenkilön Pekun kanssa tämmösiä flirttikohtauksia vähän niinku bileiden takapiha meiningillä ja siinä sai heitellä mitä sylki suuhun toi ja aika hyvin ne niin juttu lähti sitten luistaan, että molemmat oli siinä silleen mukana eikä varonnut sanomisia, että ja, se oli loppupeleissä niin, ja osa teidän sanomisista päätyi leffaan sitten käsikirjoituksessa, niin sieltä tuli pari niin helmeä. Joo, arvaa, olisi tuolla vain yksi saari. Mutta olisi helmi, jos olisi niinku, joku olisi siellä niinku, nukkumassa kanssa, vieressä. Tulisi lämpimämpi. Niin, että jos niin kyllä. Ei auta pelkkä makuupussi. Ei. Mikä on ollut kuvauksissa sellainen hauskin, haastavin, hirvein hetki saa avautua? No. Ainakin haastavin hetki on ollut olla vilauttelematta siinä mekossa baarikohtauksessa. Mä varmaan itse asiassa teinkin sitä, mutta aina mä liikun kameran edessä. Hyttysen puremat on jäänyt mieleen kyllä. Keksit hyvää. Mitäs mä sanon vaikka namu? No niin, hieno. Syylä. Joku missä on rumia kirjaa. Ryöppy. Pienet koirat. No musiikki, semmonen rytmikäs musiikki. Saa niinku ei pysty pysyn paikalla. Semmoitteet yltiön negatiiviset ihmiset. Missään ei ole mitään hyvää ja kaikki on vaan huonosti. Kun kaikki on ihan sama. Aina kun koittaa sanoa, niin kaikki on ihan sama. Se on ihan hirveä. Niin on. Joku veden lorina tai tämmönen. Mä tiedän. Kahvinkeittimen porina. Jotain tällaista. Nyt on helppo. Mä vihaan poran ääntä. Meillä on kahdessa asunnossa meidän kerrostalossa niin remontti ja aamulla kun heräät siihen, että se seinän takana porataan, niin se on kauhean. Ihan hirveä. Mä oon ihan mopojen ääntä keskustassa. Mä en kauheasti kiroile, mutta joku perkele. Semmoinen vahva. Mä ehkä kiroilen useammin, mutta mä voin sanoa, että niistä mikään on mun lempi sana, mutta kai se on se perinteinen V-sana. Mikä olisi semmoinen
olisi kiva olla päivä joku palomies tai joku tämmönen. Mikähän olisi? Jos päivä pitäisi olla joku, niin varmaan joku kirurgi. Teurastaja. Tai joku koemaistaja, josta ei tykkää. Suolakurku. Tällä saat syödä niin paljon suklaata kuin haluat ja sulle ei tule finnejä, etkä sä liho ollenkaan siitä. No siellä voitais sanoa vaikka, että ihan hyvin se meni tai jotain vastaavaa. Semmosta tänään. Ensi viikkoon.